kansalaiset! Täällä Suomessa on uusi, uhkaava, järkyttävä päihde, joka on vanha päihde, jota nyt Suomesta hävittää jo aikaa, joka on lakikin meinattu. Se ei ole viina, se ei ole tupakka, eikä se ole kannabis eikä heroiini, vaan tämä päihde on tuettu niin uhkaavaksi Suomen kansalaisille, että sitä en enää laivoltakin saa. Tämä on hirvittävä myrkky. Katsokaa tätä, katsokaa tätä. Lakupiippu, kielletty hedelmä. Katsokaa, kielletty hedelmä. Oi mikä aine. Lakupiippu, kattokaa mikä myrkyllinen. Oho, tämmöinen kielletty hedelmä, huhhuh. Katsokaa, tämä minun ystäväni kuvaa tämän hetken, kun minä nautin tätä kauheata. Katsokaa, nämä aromit sekoitetaan minun pääni. Katsokaa. Ei noin kauhea. Lakupojat potki. Nyt ymmärrän, miksi lakupiippu pitää kieltää. Se oli pojat piippu. Näkemisiin. Moi.